Paikalla täällä on aktivisteja tällaisen mielenosoituksen huomenna Helsingissä järjestävä Sippo Kähmi. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Miltä nämä uutiset Yhdysvalloista kuulostivat? Uutiset kuulosti positiiviselta sillä mielellä, että tämä on juuri se meidän sanoma, mitä me ollaan yritetty saada aikaiseksi, että tavalliset ihmiset lähtee kaduille näyttämään, että tämä nykymeininki, se on sietämätöntä. Ja tietenkin kauhulla odotan, että tuleeko sieltä taas poliisin pamppua ja pippurisumoa näiden rauhanomaisten mielenosoituksen niskaan, niin kuin on käynyt jo useammassa yhdysvaltalaisessa kaupungissa. No miksi tämä meno on sietämätöntä? Siis kansalaisten ääntä ei kuunnella, tavallisen ihmisen ääntä ei kuunnella. Ja sen takia meistä on tärkeää, että avataan tämmöinen foorumi, jossa jokainen voi sanoa oman mielipiteensä. Et nytten tässä on tärkeää muistuttaa, että mä esitän tässä omia mielipiteitäni, ja me kutsutaan 15.10. jokainen ihminen torille kertomaan oma näkemyksensä. Ja me ei haluta puhua kenenkään puolesta. Jokaisella on omat arjen kokemukset sellaiset, että näin tämä homma ei voi jatkua. Esimerkiksi mitä tämä demokratian tila on Suomessa tällä hetkellä? Meillähän oli tässä just vaalit, jossa esimerkiksi tämä pankkituki, mitä vastaa nämäkin ihmiset Yhdysvalloissa osoittavat mieltä, sitä, että veronmaksajien rahoilla pelastetaan pankkeja. Sehän sai tuomion kansalta näissä vaaleissa niin oikealta kuin vasemmaltakin. Ihmiset sanoivat, että nyt ei enää tukea pankeille, vaan tavalliselle ihmiselle, että arkien rutiinit rupeaa sujumaan taas. Toisin kävi. Nyt meiltä lähtee taas miljardikaupalla rahaa, veronmaksajien rahaa pankkien pelastamiseen, ei minkään muun. No, eli näet, että tämä on syy, miksi Suomessakin tälle on tilausta. Onko tälle Suomessa yhtä lailla tilausta kuin muualla maailmassa? Kyllä, kyllä. Niin kuin Suomi on aivan samalla lailla osa tätä niin sanotusti uusliberalistista kehitystä, jossa kaikki on rahan vallalle alistettuna. Ja täälläkin studiossa oli vissiin eilen joku herra, joka sitä kovaan ääneen sanoi, että nyt meidän on pelastettava Euroopan unioni pakko keinoin sillä lailla, että otetaan tiukka talouskuri käyntiin ja keskitetään valta jollekin vakautusneuvostolle tai vastaavalle elimelle, jota ei ole mitenkään demokraattisesti valittu. Eli siis tämähän on täysin epädemokraattinen järjestelmä, koko ajan menee epädemokraattisemmaksi ja tätä me ei voida hyväksyä. Nyt on viimeistään aika sanoa, että ei kelpaa. Me halutaan ääni kuuluviin, me ollaan äänestetty jo, sillä ei ollut vaikutusta. Nyt me ollaan kaduilla muistuttamassa ihmisiä, että hei, me äänestettiin näin. Kuinka yhtenäiseksi uskot, että tämän liikkeen päätavoite muodostuu tai on muodostunut? Mä uskon, että se on aika yhtenäinen tämä indignados-liikkeeksi, tätä kutsutaan, eli tyytymättömyys, tavallisten ihmisten tämmöinen ketutus siitä, että mitä täällä tapahtuu täällä yhteiskunnassa. Siis tämä on maailmanlaajuiseksi levinnyt nyt tämä liike, eli tämä on Afrikassa, Etelä-Amerikassa, Yhdysvalloissa, Euroopassa, Venäjällä, Japanissa, Intiassa, kaikkialla. Kaikki on samaa mieltä tänä päivänä 15.10. siitä, että näin ei voi jatkua. Meidän on yhdessä kehitettävä parempia ratkaisuja tälle markkinoiden diktatuurille. Minkälaisia nämä ratkaisut voisivat olla? Tästä me kokoonnutaan puhumaan yhdessä silloin siellä torilla. Eli siinä saa jokainen käyttää silloin puheenvuoronsa, minkälainen yhteiskunnan pitäisi olla. Mä olen itse ammattiyhdistysaktiivi ja mä tuun siitä perinteestä ja mä näen tämän itse asiassa jatkona suomalaiselle perinteelle. Meillä oli 50-luvulla, 70-luvulla, kansa jatkuvasti kadulla, oli yleislakkoja. Silloin on rakennettu tämä meidän hyvinvointiyhteiskunta ja sen demokraattiset oikeudet, meidän peruspalvelut. Kaikki nämä syntyi siitä, että ihmiset oli silloin osoittamassa mieltään jonkun asian puolesta. Ja nyt kun tämä on lopetettu tämä perinne, niin me nähdään, mihin tämä yhteiskunta on menossa, huonompaan suuntaan. Kuinka suureksi liikkeeksi uskot, että tämä voi kasvaa? Kuinka vaikutusvaltaiseksi? Mä uskon, että täällä on mahdollisuus kaataa diktaattoreja, niin kuin on nähty Afrikassa. Ja sieltähän me ollaan otettu alun perin tämä meidän innotuksemme. Sieltä se levisi Espanjaan ja sieltä oikeastaan nämä Wall Streetin tyypit otti sen myös. Eli nämä on kaikki liikkeet ruokkineet toisiaan ja muodostuneet maailmanlaajuiseksi liikkeeksi, joka on solidaarinen toisilleen. Eli kaikkialta lähetetään toisille tukea. Ja tämä on jo nyt maailmanlaajuinen liike ja tulee olemaan niin monessa paikkakunnassa. Ja tämä on vasta alkusoittoa. Tästä lähtee ihan uusi aikakausi liikkeelle, jos me vaan niin toivotaan. Miksi arvelet, että juuri tänä vuonna tämä kaikki on tapahtunut? Ihmiset on saaneet tarpeekseen. Että kyllähän se tämmöinen ärtymys on kasvanut koko ajan. Ammattiyhdistysliike on osoittanut mieltään 10 000 ihmisiin Euroopassa ja kaikkialla. Ei sitä ole kuunneltu. Meidän ääni ei kuulu mitään kautta, mitä me yritetään saada se. Nyt riittää. Me ollaan vaaleissa äänestetty, me ollaan kaduilla marssittu.
Mistään ei ole apua. Rahan valta on se, mikä tässä maailmaa pyörittää. No nyt sitten Suomessa näitä mielenosoituksia järjestetään huomenna usealla paikkakunnalla. Kuinka paljon odotatte näihin väkeä? No meillä ei ole tällä hetkellä mitään keinoa arvioida sitä. Eli nyt ihan tässä viimeisellä viikolla sana on lähtenyt kunnolla kiertämään. Ja koko ajan tulee esimerkiksi Facebookissa on näitä tapahtumia. Torilla tavataan, niin niihin tulee joka päivä yli 100 ihmistä lisää. Eli me toivotaan, että mahdollisimman moni tulee paikalle ja kertomaan omat mielipiteensä. Se on erityisen tärkeää. Tässä ei osoiteta mieltä jonkun asian puolesta. Tässä jokainen osoittaa itse omaa mieltänsä. Ja me ollaan järjestetty sinne toreille 12 vissiin paikkakunnassa siihen mahdollisuus. Siellä on äänen toisto ja näin päin pois. Eli jokainen, jolla on jotain sanottavaa tästä, ja mä uskon, että aika monella suomalaisella on, niin tervetuloa torille. Hyvä. Huomenna kuullaan sitten varmaan lisää, että miten nämä mielenosoitukset menivät. Kyllä. Kiitos kovasti haastattelusta. Kiitos.